Morjens! No niin, no tällä kertaa taas puhutaan. Riittää noin musiikkivideot. Joo. Okei, eli tällä kertaa on vuorossa kaksi kappaletta öljynippoja. Mä laitan vähän kuvia tuohon ja työpiirustuksia matkan varrella niin, että näette, että mitä nämä oikein on. Mutta se on periaatteessa koneen kylkeen, toinen on painepuolelle ja toinen on matalapainepuolen paluuputki. Joo, nyt sitten ei muuta kuin ruvetaan sorvaa. No niin, tässä on nyt tätä materiaalia. Tää on itse asiassa tämmöstä 25 millistä paskarautaa. Eli rakenneterästä, noin niin kuin hienosti sanottuna. Ja tämä on pitkä pätkä, eli tämä on liki 1,5 metriä. Se menee tuon sorvin läpi tuonne jonnekin. Ja tätähän ei tietenkään silloin voi kauhean kovaa pyörittää, että se rupeaa heittämään tuolta perästä. No, se... Kyllä kai sen... Mä meinasin, tämän voisi katkaista mahdollisesti jollain... No, esimerkiksi rälläkällä, mutta en mä nyt viitti ruveta vinguttelemaan. Tää toimii niin paljon hyvin tää mun katkaisu terä, että täällä on ihan kiva katkoa näitä, eikä tuu hirveitä meteliä sitten. Tuo saattaa riittää. Joo, tää öljysäiliö on ollut tosi käytännöllinen tässä. Eli sieltä tulee öljyä tonne terän kärkeen. Ja nyt taas... Kuten aina, niin tätä pyöritetään väärinpäin. Ja mulla on kierroksia tässä vaan nyt. Jaa. Onko peräti kuitenkin 400? No, katsotaan miltä se rupeaa kuulostaa. Ihan menee mukavan oloisesti. Joo, nyt tuntuu hennolta. Se alkaa tuntua silleen, no... Se oli se. No. Putsataan noita leukoja, siellä on öljyä. No, se olisi just ton mittainen. Sitten laitetaan siihen vähän työvaraa. Muutama hassu milli. Ei paljon. Nyt siinä on 40. Eli siinä olisi pari milliä tosta. Ja sitten laitetaan ihan vähän lisää. Kaikki sellaiset osat, mitkä ei tarvi liikkua, niin on syytä olla lukossa. No niin. Tässä olisi nyt tää. Ja mä syötän tätä käsin täältä ensinnäkin poikkikelkkaa käsin. Ja huippukelkalla mä säädän tota leikkuusyvyyttä. Se on yksi syy, minkä takia mun huippukelkka on tälleen. Että se ei ole vinossa mitenkään, vaan se on siis johteiden suuntaan. Niin silloin voi säätää leikkuusyvyyttä huippukelkalla. Nyt se on. Ihan jees. No 35, tossa on sen kappaleen tasapituus, mutta se ei riitä. Siihen täytyy laittaa 2 milliä pistoterälle ja vielä milli ylimääräistä ihan noin niin kuin huvin vuoksi. Siinä. Sen jälkeen täällä on tämmönen kelkan pysäytin. Tää kelkka ei mene tästä pisteestä enää eteenpäin. Eli nyt kun mä tämän kiristän tänne. Nyt siellä, se on tuolla, ei näy kamerassa. Niin tää klops pysähtyy tuohon. Ja se ei mene siitä pätkääkään eteenpäin. No niin. Eli tämän ulkohalkasia tavoite on 22 milliä. Ja tää on 25. Tää materiaali. Ja kokemuksesta tiedän, nyt mä vähän hälväsin sitä, niin nollataan tää. Ja
pistetään syöttöä ihan reilusti. Siis kunnolla syöttöä ja kunnolla tätä. Eli siitä nyt lähtee millin lastu. Ja katsotaas muuten, että syöttö on oikeaan suuntaan. No syöttö ei ole mihinkään suuntaan jostain syystä. Minkä takia ei? No sen takia, että tää täytyy, se vetetään tonne. Ja nyt, joo, nyt se menee oikeaan suuntaan. Eli nyt siinä on 0,178, kohan 0,152 milliä per rondi, ja leikkuun syvyys on halkasijasta milli, eli puoli milliä tuosta. Ja tämän pitäisi katkoa kyllä nyt lastu. No, ei nyt kyllä varsinaisesti sitä kyllä katko. Tää ei näytä yhtä siltä, että se katkois lastua. Ja nyt nähdään, kuinka se nätisti pysähtyy tuohon päähän. Kas niin. Siitä oli eka milli pois. Otetaan sitten 2 milliä, eli 22. Tämän jälkeen siihen pitäisi piruja jäädä 1 milli, mutta katsotaan. Jaha, täältä tulee tämmösiä pitkiä soiroja. Nää ei oo yhtään mukavia. Nää on sellaisia hyvin ikäviä käsitellä. Ja toi pinta on aivan kamala. Nyt kyllä näkee, että mitä tää tekee tuolle pinnalle. Se on muuten ihan uskomaton, minkälainen siitä tulee. Eli 0,25 milliä halkasijasta 0,125 per puoli. Ja kierroksia on nyt se 8200 ja syöttö on 0,038 milliä per kierros. Ja tää terä ei ole ihan täysin timmissä kunnossa, sen näkee tuosta jäljestä. Normaalisti tästä tulee semmonen hyvin kiiltävä pinta. Siihen pysähtyy. 22 miljoista tavoite. Tää ei ole missään nimessä tarkka mitta. Tän ei tarvi olla tarkka. Mitä tää nyt on? 22,65. Oisko? No otetaan siitä puolet pois. Mä en nyt ihan tarkkaan tiedä paljon toi on, mutta sopivasti. Ja tätähän mähän ajan tän kuivana, että mä en tätä erikseen mitään leikkuöljyä tähän laittuu. Se on vähän ohuempi kuitenkin tää siivu nyt, mitä se oli äsken. Eli pinta saattaa olla, ja onkin erilainen. Joo, ja sitten toi pintahan on semmonen, että se periytyy siihen tiettyjä epätasaisuuksia aina edellisestä kerroksesta. Eli se, joo. Se selittää esimerkiksi sen, että minkä takia tää on nyt aika tasainen tää pinta. Sitten tää on nyt viimeinen rundi. Tän jälkeen se pitäisi olla 22. Mitä helkkaria? Eihän se ole 22, kun se on 22,5 tän jälkeen. No niin, ja nyt on sitten se viimeinen 0,25, mutta aina ennen kuin tekee viimeisen pyyhkäsyn, niin kannattaa kyllä mitata tämä. Tämän pitäisi olla nyt aika tarkasti 0,25 milliä ylimittainen. Tämä on itse asiassa vain 500 millimetriä ylimittainen, joka on mielenkiintoista. Joo. 500 milliä ylimittainen. Onko tämä terä kunnolla? On se.
Joo, 5/100. Otetaan siitä sitten 5/100 pois. Semmonen pyyhkäsy. Tää ei pitäis mennä näin. Me pitäis olla 2 viimeistä rundia niin samanlaisia. Ja tää nyt ei oo ollenkaan samanlainen. Onneksi tää terä on kuitenkin sellainen, että tällä pystyy tämän tekemään. Kaikilla terillä ei. Ja sit varsinkin jos nää joustaa nää systeemit jollain tavalla. Niin se aiheuttaa sen, että... Ja just silloin on tärkeetä, että ne viimeiset 2 leikkausta on ihan samanlaiset. Tai ei ihan, vaan mahdollisimman samanlaiset. Wow. Pintahan on nyt sitten tietysti myöskin sitten aika hemmetin hyvä. Jaha. No joo, okei. Tää on enää 5 mikronin ylimittainen tämän mikrometrin mukaan. Tässähän ei ole, mutta tästä niin kuin näkee, että se on 1/100 ja 0,5 välissä toi. Selvä, okei, saa kelvat. Katsotaan, miten tämä terä pärjää tämän kanssa. Tämä on vähän huono terä tämmöiseen, niin kuin, jos voisi sanoa rouhintaan. Kyllä tällä pitäisi pystyä vähän... No en mä kyllä viitti paksumpaa ottaa. Mitataan se nyt ensin ihan koiruuksissaan. Sen pitäisi olla hyvinkin tarkasti nyt se 10 milliä. No, voi vitsi, kun tuo kamera on nyt sillä tavalla, että te ette näe, mutta tämä on niinku oikeasti 5 mikronin tarkkuudella 10 milliä. Se, mitä mä seuraavaksi teen, on, siis tämähän tämä pinta täällä, tämä olake, tämä on tiivistyspinta ja nyt se on tuommoinen karkea. No, ja tässä kohtaa tämä huippukelkka on johteiden suuntainen, niin on hieno juttu. Mä voin nyt nimittäin syöttää sinne pikkasen matkaa. Ihan onnettoman vähän. Ton verran. Ja sitten tulla takaisin täältä. Ja nyt meillä lopputuloksena tulee olemaan täysin kiiltävä hyvä tiivistyspinta. Se ei tuosta enää juuri parane, mikä siihen nyt syntyi. No. Joo. Siis tätä viistettä ei parane tehdä tuommoisella vauhdilla, mitä mä nyt ajoin, vaan täältä ajetaan hiljaa, jotta mä laitan alennusvaihteen päälle täältä. No. Se pyörii vähän hiljempaa. Ja öljyäkin pitäisi olla. Eli tää ei mene ilman leikkuöljyä, ei tule hyvä. Siis tää on niinku se, mistä se kierre alkaa. Mä ihan käsin vaan syötin sen siihen. Noin. Au. Tippu varpaalle toi hemmetin työkalu. Joo, kyllä siitä 10 millin kierteen voi aloittaa. Sitten tehdään se ura tonne loppuun. Joo. No itse asiassa tehdään se kuuntelemalla. Mä lukitsen ton tuohon. Eli mä kuuntelen tätä. Ja tätä todellakin pyöritetään. Eli nyt mä kuuntelen, kun se rupeaa kihiseen, niin mä tiedän, että se koskettaa nyt sitä pintaa sitten.
Nyt se koskettaa sitä pintaa. Sieltä kuuluu semmoinen kihahdus. Pitäisikö sitä vielä vähän? Joo. Siinä. Ja nyt siihen tulee siis M10 kierre. 1,25 suurin piirtein, 1,2 milliä pienempi. Eli tästä otetaan nyt sen verran pois. Eli 1,5 milliä riittää varmaan ihan hyvin. Halkasiasta siis. No niin. Vähän öljyä sinne. Ja tää käy todella näppärästi. Sinne menee. Sanoinko mä 1,5 milliä? Se olisi niinku siinä. Ei minkään näköistä valitusta mistään suunnasta. No niin. Siinä on nyt jenkapakka. Mä laitan pienen kuvankin tähän tästä, että kun tää ei näy sinne kameraan niin tarkasti. Eli tässä on mulla tämmönen niinku porakoneen adapteri, jossa on suora pää. No, se suora pää on oleellinen tässä sen takia, että se pitää ton jenkapakan suorassa. Eli mä täältä pikkasen painan sitä, kun mä aloitan tän. Eli tänne nyt laitetaan vähän leikkuöljyä. Ja todellakin hyvin varovasti painaa. Aha, tää kannattaa laittaa toi vaihe päälle. Eli pitää se koko ajan niin kuin kosketuksissa siihen jenkapakkaan. Ja nämä ensimmäiset kierrokset on niin kuin ihan oleelliset tässä. Se, jos se tässä vaiheessa lähtee menee pieleen, niin se on niinku peli on pelattu siinä vaiheessa. Kun sinne nyt semmoisen pari kierrosta saa tätä, niin sen jälkeen tätä ei enää tarvi painaa. Se menee suoraan loppuun asti kyllä sitten. No, nyt ei muuta kuin laitetaan sinne vähän lisää öljyä ja annetaan mennä. Tää jenkapakka on todella terävä. Tää menee niinku oikeesti aivan älyttömän helposti tänne. Katkaistaanpas vähän noita lastuja, ettei ne no. Otetaan ne pois sieltä. Et saadaan se jenka ihan loppuun asti. No niin. Joo, ja meni hienosti. Joo. Siitä tuli hyvä. Joo. Se viiste tässä päässä on tärkeä kahdessakin mielessä. Ensinnäkin se keskittää tämän jenkapakan hyvin. Ja sitten se jenka alkaa niin, ettei siihen jää mitään teräviä, niinku, semmosia teräviä reunoja. No niin, siinä on nyt taas tää pistoterä. Eli mä tästä mittaan tän niin, että mä tökkään sen tohon. Huomatkaa, että mä en tohon terään sitä tökkää, vaan tohon kylkeen. Ja nollaan tän kulkurin jälleen taas kerran täältä. Ja taas vähän takaisinpäin. Ja nythän tää pitäisi olla 35 milliä pitkä tää koko roska. Joten siis 35 on tossa, mutta tähän joutuu tuota terää varten laittaa vielä pari milli ylimääräistä. Polttoainetta. Noin. Wow, se oikein ruikkii sitä kyllä. No niin, sit mennään. No siis ei todellakaan tällä nopeudella, vaan nää. Joo, se on nyt se on 600 kierrosta. Se on ihan hyvä. Kohta se sitten putosin. No niin, putos nyt. Vaikka kuinka tekis mieli ottaa kiinni, mutta mä en uskalla sormia tuohon pyörivään rautaan laittaa. Se voi olla terävä ja sen jälkeen mulla on haava sormessa.
Tässä on nimittäin nyt seuraavaksi siihen laitetaan, tänne puolelle tulee kierre. Eli tää on nyt vaan oikeesti niinku reijän poraamista. Noin. Kun tätä keskiöporaa nyt käyttää, niin ei missään nimessä kovin syvällä. Ihan vaan sen verran, että siihen tulee niinku semmonen pieni monttu. Se on siinä. Ei tuon enempää. Se, jos siinä on sitä enemmän, niin se terä saattaa se seuraava pora lähteä harhailemaan sen takia. Tää saa luvan olla tämmönen 10,5 millinen. Eli nyt tässä on vähän vähemmän kierroksia, tässä on 400 ja tarkoitus olisi vetää tätä nyt 17 millin syvyyttä. Siihen pitää se tehdä tuohon päähän pieni viiste. Onks tää vauhtia vähän liikaa? Nojaa, kyllä mä nyt sen verran. Tää tekee sen viisteen niinku alta aika yksin. Se oli siinä. Ei yhtään enemmän. Joo, hyvä tuli. Vau. Wow. No niin. Nyt siinä on nyt sitten tommonen M12 kertaa 1,5. Onko se semmonen? Se on M12, että kyllä se nyt varmaan on sitten M12. Tää on Spiral Flute kierretappi, eli ei pitäisi tarvii lastuja poistella sieltä reiästä, ne tursua sieltä ulos omine aikoineen. Tämä ei muuten sitten ilman tämmöistä tukea onnistu ollenkaan tämä homma. Okay. Se on heti paikalla tiukka jostain syystä. Miksi? Tämä ei kyllä taida muuten olla M12 kierre. Jotenkin nyt tuntuu siltä, että tää ei... Se lähtee jumettaa välittömästi. Elikkä siis 1,5 milliä pitäisi olla nousu M12, eiks niin? Se on muuten 1,75. Ja ohjeessa luki M12 kertaa 1,5. Mikä ihmeen kierrettää tämmönen? Tässä olisi M12 kertaa 1,5. Toi oli aivan jotain muuta toi äsken. Tää meni uusiksi tää kappale. Mä palaan asiaan, kun ollaan siinä vaiheessa, että ollaan tässä samassa vaiheessa. Niin.
niin. Nyt kokeillaan tällä sitten. Tämä on erilainen jenkatappi. Tämä ei ole enää. Tämä on todellakin M12 kertaa puolitoista. Tämä on paljon tylsempi tappi kuin se edellinen. Tässä joutuu käyttämään jakoavainta, kun tässä ei sovi pyörimään se työkalu, millä tätä voisi vääntää. Ja nämä hajoaa nämä tapit yleensä tässä vaiheessa, kun niitä rupeaa aukaisemaan. No niin, katsotaanpas nyt sitten, miten hienosti. Paljon paremmin menee. Meneekö perille asti? Tämä on niin kuin kanssa menee. Hienosti. Hyvä! Tämä tulee olemaan tiivistyspinta, eli tämän pitää olla hyvälaatuinen tuo pinna, ja nythän se ei ole. Eli siinä on aika reilu viiste. Mä taidan ottaa sitä vähän enemmänkin nyt pois, koska toi viiste on aika reilu. Saisi olla vähemmän reilu. Mä näen tästä, milloin se viiste alkaa olla sopiva. Nyt siinä on aika hyvän näköinen viiste. Jaha, sitten katsotaan vähän reunaa rikotaan tuosta, ettei sormet me rikki siinä. Joo, ja viiste on ihan sopiva kokoinen nytte. Hyvä. Joo. Tähän tulee vielä niin kuin avainta varten kuusi tasannetta, eli sitä ja mutteri. Ja sit sieltä porataan 3 mm reikä läpi asti. Wow. Tähän tulee erikoinen kierre. Tähän tulee M8 kertaa puolitoista. M18 siis. Mä laitan sen ihan näin sinne. Tehdään sitä nyt oikein, niin kuin silleen, että siitä tulee oikeasti tarkka. Elikkä nyt kun mä vedän tämän lukkoon näin, niin nyt jos mä nollaan tämän mun kulkurin täältä, niin se mitä mä ikinäkin syön nyt tuosta pinnasta tällä, niin elikkä siis se on niin kuin valmiiksi nolla pinnassa. Ja nyt kun mä asettelen tämän täältä tämän stopparin 20 milliä. Sitten vaan tarkistetaan, että se pysähtyy todella siihen 20, kyllä pysähtyy. Ja tämä oli siis 18 milliä tämä. Ja tämän jälkeen siinä on 19. Ja siihen mä sen jätän. Sekataan nyt vielä kuitenkin. Tämä pitäisi olla 21 nyt. Joten sitä se toden totta on. Mä jätän sen 19, jolloin mä voin rouhia sen sitten pienemmäksi, niin kuin pitääkin rouhia. Okei, tää on viimeinen tämmönen rouhintakierro. Se oli se. Sitten seuraava, oi se oli lämmennyt. Seuraavaksi mä sitten ajan sen siihen 18 milliä. Okei, ja nyt sitten laitetaan tää kuntoon. Mitataan se. Se pitäisi olla nyt. Jaa, mitä sen pitäisi olla? 18,5. No se on 18,55. Tässähän muuttuu sitten parametrit, kun mä vaihdon ton syötön ja leikkuun syvyyden, niin se ei välttämättä enää sitten tämän jälkeen oo niin täysin. Mut katsotaan. Nyt katsotaan, että onko se 18,25, niin kuin se hyvä pinta on, hienoa. 18,26. No joo. Käy mulle. 18,26. Joo. Okei. Tää on nyt sitten viimeinen rundi. Siitä lähti. No totta kai se rakensi sen linnunpesän sinne. Voi hyvänä aika.
No nimittäin tää linnunpesä saattaa rikkoa ton terän sitten, kun se osuu tuonne perille asti. Siinä on semmonen vaikutus. Selvä. Siinä on nyt sit se tiivistyspinta, se. Onkohan se vähän liiankin hollilla? No, katsotaan. No niin, siinä se vinkuu hyvin. Sit mä ajan tän siihen kiinni siihen kappaleeseen, noin ja nollaan tämän. Ja 1,6 milliä oli se uran syvyys tässä. No, siinä on kyllä vähän enemmänkin kuin tarpeeksi. Mä otan vähän sitten takaisinpäin tätä. Mä haluan siihen kuitenkin vähän leveämmän sen uran. Se on ihan hyvä. Siellä se. Tää on vähän niinku tämmönen harjoittelukierros nyt sitten. Niin, ja koska tää on kuus on tällä puolella toista jallinen, niin mä voin kytkeä tän johtoruuvin irti. Ihan vapaasti, milloin vaan. Okei, ja nyt tietysti täytyy vetää tää takaisin ennen kuin vedetään tänne. Minkäs näköinen? Tuli itse asiassa ihan... Ihan okei. Se viedään sinne 1,6 millin syvyyteen tämä. Siis halkasijasta. Ja 0,25 oli edellinen, joten nyt vedetään 0,5 milliin asti. Katsotaan nyt sitten, miten mun käy. Okei, nyt menee. Saattaa muuten hälvästä tuohon reunaan nyt sitten, kun tää rupeaa nimittäin olemaan, se syö enemmän nytten, kun siinä on niinku enemmän pinta-alaa. Se ei telonut tuota reunurkkaa, joka oli hyvä juttu. No jaha, nyt meillä on siinä sitten kierre. Joo, mä laitan ton kameran. Hup. No niin. Vähän enemmän tuolta. Joo. Taas se pieni nökkönen siihen, ei mitään hirmu reikää. Noin. Ihan pieni tommonen noin. Tuo vauhtikin aika lähellä totuutta. No ei todellakaan muuten uppoa hyvin. Kyllä, nyt joudutaan poraamaan jollain muulla terällä se ensin. Ja siinä on muuten nyt se tilanne, että se taisi vääntää sen kierron sen. Mä joudun tämän oikaiseen nyt jotenkin. Vähän jarrua tosta päälle. Se meni kieroon ryökälle. Jostain syystä. Olisikohan tuo poranterä vähän paska? Okei. Joo, syy miksi mä laitoin jarrua, että silloin tää on tukevampi tuo. Eli vedetään nyt siitä vähän ohuemmalla terällä sitten ensin. Toi oli ilmeisesti aika paska poranterä. Ihmettelin oikein, että miten se sillä tavalla. Joo. Tää menee. Tässä vaan pitää olla vähän enemmän vauhtia. Joo.
kolmas, se alkaa olemaan lopussa täältä erä. Se ei mene pitemmälle. Nyt täytyy vähän tsekata, että kuinka paljon toi on tuo pituus. 48 milliä. Noin. No, on se riittävän syvä se reikä, että kun mä katkaisen sen, niin se siinä on reikää tarjolla. Eli se on nyt tota pitkin tuo, ja nyt mä voin ottaa sen paskan 8 millisen terän ja vetää sillä loppuun, tuo lopu. Onko se öljyä? Oi, on. No, laitetaan vielä vähän lisää. Joo, tää käy hyvin. Se. Sinne putos. Mä haluan oikeesti jättää siihen yhden millin. Tulleen. Tämähän ei taaskaan tarvi olla niinku 100-prosenttisen suora. Se, mitä tässä kaivataan, niin on se, tähän tulee kumiletku kiinni. Noin päin syötellään. Tuohon suuntaan. Selvä. Mutta tosiaan tähän tulee kumiletku kiinni, että... Ja sitten tässä oli tuommoisia uria, 2 kappaletta tuohon johonkin. Nyt vähän mullekin arvotusta, miten tämä mahtaa tämä työkalu toimia. Mä ensin yritän hyvin hennosti siihen pintaan, että mahtaako se. Joo, se raapii. Se pitää laittaa alemmas. Katsotaan, mitä tapahtuu. No niin, ei se ollut paljostakin kuitenkaan. Ja tähän tulee pieni ura. Ei voisi olla ihan jees. Ura tekee sen, että se letku niinku takertuu siihen. No niin, se saa olla se. Ei yhtään enempää tarvita. Sitten täytyy vähän siirtää jotain johonkin suuntaan. Tehdään toinen ura tohon suurin piirtein. Nämä ei ole ollenkaan niinku kirkossa kuulutettu, että mihin kohtaan nämä urat pitäisi laittaa. Mä vähän kiristelin tuossa tota. Joo, siihen suurin piirtein. Öljyä. Ja sitten tehdään saman näköinen vähän niin. Suurin piirtein samanlainen. Se on siinä. Joo. Wow. Noin. Joo, no, mä tein siihen viisteen tuohon päähän. Nyt mä vaan silottelen sen vielä niin, että se on semmoinen mukavan, ettei siinä ole mitään teräviä nurkkia. Mukavan pyöreä nyt. Sitten siihen tarvii vähän näyttää tätä karhunkieltä. Saadaan pois sieltä noihin uriin, kun tuli semmoista karheutta.
Eiköhän tuo jo riitä. Jee. Se luiskahtaa sinne tosi kätevästi nyt. Yllättävän hyvin se pysyisi. Okei. Se. Jaha, nyt sitten olisi tarkoitus kiinnittää tämä tähän jotenkin mahdollisimman suoraan. No niin, no mä ostin Poran terjeen ja sieltä tuli mukana pari tämmöistä suorakulmaa. No näillähän tämän saa ihan kätevästi paikalle. Eli tuo sivu tuossa nämä niin on ilmeisesti koneistettu. Nyt jos mä tällä toisen laitan tänne alle ja tuen täältä, niinköhän mä saa sen. Se on siinä. Nyt kun mä teen niinku avainta varten niihin kuuskulmiot niihin osiin, niin tämähän ei tarvitse olla mitenkään niinku erityisen suorassa. Seuraavaksi se pitäisi laittaa kappale kiinni. No ensimmäinen homma on tietysti vääntää nämä ympäri. Nämähän on väärinpäin. Valla. Minkähän verran? Jaa. Ja sit mulla on tämmönen härveli. Tää on heittokellon telin. Okei. Nyt me voidaan laittaa siihen heittokello. No, vähän joudun sitä. Nyt se on hyvällä paikalla. Eli tää menetelmä, että miten mä teen tän, kun mä en halua tätä niinku ruveta iteroimaan satoja kertoja. Eli ekana mä haen sieltä ihan siis minimipaikan. Eli nyt mä laitan nollan siihen minimin kohdalle. Noin. Ja sen jälkeen mä haen tämän maksimiin. Se on itse asiassa 0,6 milliä. Se on, no se on 0,62. Eli 0,31 on puoliväli, eiks niin? Se on tossa aika lailla tarkasti. Sitten vedetään nolla siihen. Nythän mä laitan nää leukapari kerrallaan. Eli aloitetaan tästä leukaparista. Nyt tämä on niin kuin liian ylhäällä, eli tätä puolta pitää vähän kiristää ja täältä löysää. Ja tässä kohtaa mä en hirveästi vielä kiristä näitä sille sopivasti vaan. Se on se leukapari kunnossa. Sitten otetaan tämä leukapari. Ja nyt tämä on alhaalla, eli tätä pitää löysätä tätä puolta. Ja täältä kiristää. Katsotaan nyt, se on, nyt ne on, molemmat parit on laitettu. 500 nyt se heitto. Otetaan se siihen johonkin puoleen väliin. Tuossa on aika hyvä. Aloitetaan tästä leukaparista. Eli tää on liian ylhäällä, tätä pitää kiristää. Ja nyt tämä leukapari. Nyt tää on alhaalla. No toi on niin paljon poikkeaa, että sitä pitää kyllä vähän löysätä. Joo. Se on, kuulkaa, satasen tarkkuudella siinä. Kaksi iteraatiota. Tää on nyt vertikaaliasennossa ja se pitäisi olla niinku, siis horisontaaliasennossa. Eli täällä on, täällä takana löytyy tämmönen iso vipu, jolla se lukitaan paikalleen koko roska. Se itse asiassa tässä on tämmönen sylinteri. Tällainen sylinteri täällä. Ja se mitä se itse asiassa tekee, niin se puristaa tämän koko rungon tuon sylinterin ympärille. No niin, käännetään vähän sitä, että mun on helpompi täältä. Täällä on 4 pulttia, jotka pitää löysätä. No nyt toi jakopää on vähän tiellä, niin laitetaan sitä vähän lisää. Noin. Tää on indeksointilaite. Eli tästä saa... Siellä on sellainen tappi, joka menee ja lukitsee tämän paikalle. Nyt mä voin kääntää tän tämmöiseen jonkinnäköiseen nolla-asentoon. Ja nyt se on... Nyt se tappi meni johonkin toiseen reikään siellä, johonkin toiseen. Se meni sellaiseen reikään, että se on nyt 90 asteen kulmassa ja aika tarkasti vielä. Ja ei muuta kuin samat 4 pulttia uudelleen kiinni. Noin. No, seuraavaksi tämä pitää laittaa suoraan. Se käy näin. Täällä on kanssa indeksointi. Nyt se on suoraan 90 asteen kulmassa. Sitten mä voin vähän katsoa tätä. Mihin kohtaan suunnilleen mä laitan tän. Eiköhän toi ole aika hyvä. Sen jälkeen mä nykäsen tän
Näin, se on lukossa siinä. Ei muuten mene mihinkään tää. Tässä jyrsimessä ei tarvi niin kuin mennä mihinkään hirmu korkealle. Se on siinä. Eli tässä, ER25. Tämmönen ihan jyrsintappi. Aina kun tämmösen laitetaan, niin se laitetaan se mutteri ekana tänne. Okei, ja sen jälkeen laitetaan tappijyrsin siihen. No, se on. Ja miten syvälle, niin niin syvälle kuin mahdollista. Se on siihen. Toi tappijyrsin on erittäin terävä. Mä laitan sen suunnilleen tuohon keskelle, niin mä näen milloin se rupeaa raapimaan sitä. Ja kierroksia tässä. Jaa, paljonkohan mä nyt uskaltaisin siihen laittaa. No, pyörisin vähän, että mä saan tämän vaihteen päälle. No, nyt siinä olisi 470. Eikö se ole aika hyvä? On se varmaan ihan. Jees. Joo, ja sieltä löysi. Tää on näiden vanhojen jyrsinkoneiden jonkinasteinen ongelma on se, että nämä toimii öljyllä. Sieltä tulee öljyä jonkun verran. No, se oli kyllä varsin lähellä, että. Jee. Siinä on eka. Ja tää on kyllä todella terävä. Siihen ei jäänyt minkään näköisiä niinku siellä purseita, mitä näihin yleensä jää, kun tällä lailla tekee. No, tässä on 24 reikää tässä kehällä. Ja kun kerran 60 astetta halutaan ja jokainen reikä on 15, se on 4 reikää silloin. 1, 2, 3 ja 4. Ei muuta kuin samma på svenska. Selvä. Ja seuraava. Jälleen 4 reikää. 1, 2, 3 ja 4. Jaha. Ja 4. Se on 1, 2, 3 ja 4. Ja taas 4. 1, 2, 3 ja 4. Jop. Ja sitten 4. Tämä on viimeinen muuten. 1, 2, 3 ja 4. Se olisi muuta mutteri nyt. Katsotaan ihan huvikseen, että paljon se, että tuliko siitä se 22 vai ei. Hm. 22. Aika tarkasti. Katsotaan, miten pahat jäljet jäi tuohon. Silloin kun se huolella tekee, niin siihen ei jää jälki. Pientä viilaamista noissa nurkissa. Ei mitään muuta ei tarvitse kyllä tehdä täällä. Tää on valmis purseen poistoa lukuun ottamatta. No niin, siinä on nyt sitten se toinen työkappale. Mä jo kellottelin se siihen paikalle. Ihan samanlainen prosessi kuin se edellinen.
kyllä varmaan jäi jäljet. Mä joudun... Eikä niin... No jäi siihen pienet jäljet. Ja nämä purset lähtee ihan näin taivuttelemaan näköjään. Joo, no se on hyvä. Hyvä, ettei ne ole sen enempää kiinni. Tää ei ole mitään muuta kuin tää on vaan optinen pinta, eli tämä tässä. Tämä on tiivistepinta ja tuo on tiivistepinta tuossa. Et tota, siinä mielessä mä vähän mietin, että kun se jää ohueksi, mutta periaatteessa se on hyvä asia, koska se painaa tiukemmin, kun siinä on vähemmän pintaa. Selvä. Me jossain vaiheessa nähdään sitten tuossa pylväsparakoneen luona, kun mä poraan sen 3 mm reiäsiin. No niin, tässä on nyt sitten tämä viimeinen operaatio, eli 3 mm reikä läpi. Saa nähdä, meneekö keskelle. Se pitäisi olla aika hyvin keskellä, mutta saa nähdä. Kierroksia pitää olla aika reilusti tässä. Katsotaan nyt, minkälaisia teriä. Nämä on ihan uusia poranteriä, että... No ainakin tämä uppoo ihan hyvin. So far. Onpa se syvä. Se pitäisi kohta kyllä... No joo, siinä. Se on läpi. Nyt on jännityksellä, katsotaan sitten semmoinen asia, että miten meidän kävi. Hyviä poranteria on. Ainakin tämä toimi loistavasti. Tämä ei itse asiassa ole 3, tämä on 3,2 milliä. Mutta yhtä kaikkea. Tuolla on mulla tommoset kuparipalat suojaamassa noita kierteitä. No, se ei nyt ole niinku absoluut keskellä, ei oo. Mutta se on niin keskellä, kun sen tarvii olla. No, seuraavassa jaksossa sitten. Ottakaas vähän. Otetaas vähän naamakuvaa oikein. Mites tää nyt meneekään? No niin, siis seuraavassa jaksossa niin me käsitellään sitten sellaista asiaa kuin pyällys. Tehdään, mä oon tilannut muutaman kappaleen pyällyskiekkoja. Ja mulla ei ole nimittäin tähän asti ollut mitään välinettä, millä mä voisin tehdä pyällyksiä noihin. Ja mä ajattelin tehdä semmoisen pyällyslaitteen, jota sitten voi käyttää tähän tarkoitukseen. Mulla on vielä vähän auki, että minkä mallisen mä sitä teen, mutta yksi malli on, mitä mä en ainakaan tee, on se malli, missä on kaksi kiekkoa tällä tavalla niin kuin päällekkäin ja jota tuupataan työhön yhdestä syrjästä. Se aiheuttaa sorville ihan siis sikana rasitteita ja se ei ole hyvä juttu. Semmoinen saksityyppinen, joka menee näin, niin on mun mielestä paljon parempi. Se. Ja nyt kun se autofokus on kerran päällä, niin voidaan katsella vähän tarkemmin tätä. Ja tuolla on sitten tuo reikä. Ja tässä on tää toinen kappale, joka tuli tehtyä. Siinäkin on reikä. Joo. Ne oli ne. Joo. Eli siis seuraavassa jaksossa pyällystyökalua. Mulla on tässä vähän aikaa miettiä, että minkälaisen mä siitä teen, mutta mä luulen, että se on semmoinen niin sanottu saksityyppinen, joka menee ylä- ja alapuolelta, mutta senkin geometriassa on pientä häikkää, että mun täytyy katsoa, että mikä versio se niistä olisi hyvä. Mutta siihen asti, hei hei! Joo, niin.